Eilen me tehtiin tästä käsivartta ja kieppiä. Ja nyt sitten otetaan tuo lonkkaheitto tähän mukaan. Mä näytän eka pari kertaa taas, eilenkin mä näytin sen. Ja nyt tämä käsi saa olla täällä vähän syvempänä, jo kun me mennään tähän tilanteeseen. Edelleen tämä käsi on kaikista tärkein nyt tämä täällä, että mä vedän sen itselle. Pistän kaveria pikkusen jo huonoon asentoon ja mutkalle ja lähden liikuttamaan taas tänne taaksepäin näin. Katsokaa mun jalkoja kuinka ne on. Koko ajan oikea jalka edestää. Koko ajan on paikkaa nyt heiton. Puupa kans on vähän tiukempana ja noin, kaveri yrittää kans vetää. Noin, ja nyt on paikka sit. Hyppy vaan tuonne syvälle. Tämä käsi nousee ylös kohti kattoa. Pello. Ja sieltä mulle se sanoo, että no näin se käski sanoa. Mutta pellolla on sorsanpesässä viimeisenä. Puolen päivän jälkeen. Tämä hyppä näytän nyt tässä. Sanoo menevänsä sen aseman viereen ja soitteli. En tiedä. Eli tähän jalka, mikä on välissä, niin siitä mä laittaisin mieluummin polven aina mattoon. Molemmillekin polville voi kokeilla hypätä. Sekin voi onnistua. Nyt päästään alakuun, kun laitetaan polvi tästä etujalasta mattoon ja toinen jalka jää tänne. Sillä pitää pystyä työntämään täältä. Se polvi mattoon, mikä on täällä edessä, kun mä käännän. Ja nyt pitää uskaltaa se homma, että mä käännän täysin seljän tässä kaverille. Täysin käännetään selkä tänne kaverille näin. Kattokaa mun kättä täällä. En mä pidä sillä täällä kiinni, vaan mä päästän sen kohti kattoa täällä näin. Ja kova veto tästä kädestä. Ja sitten. Rauhassa lähdetään liikkeelle. Me ollaan viime vuonnakin tätä teidän kanssa otettu. Ei oo uusi liike teille. Se eilinen asento, hyvä liikutusasento. Eilen oli jo paljon hyvää siinä, että te osaatte jaloilla toimia. Ne on oikein päin täällä. Tiukalle tätä itselle. Vetoa. Ja nyt olisi paikka hypätä tuon. Terävä hyppy vaan syvälle tuonne noin. Ja alakäsi vetää kovaa. Ja toinen käsi vain alu. Ruvetaan tekemään. Paidat housuun, rikoot ylös.